Tämä oli mun tämän syksyn odotetuin kirja. Katsotaan, miten kävi. S.J. Bennettin Windsorin solmu kertoo siitä, kuinka kuningatar Elisabeth II ratkoo rikoksia. Windsorin linnassa on vietetty illallista ja sitten aamulla yksi vieraista löytyy kuolleena varsin kyseenalaisella tavalla. Halutaan tietysti välttää selkkaus ja lehdistölle ei kerrota mitään, mutta salainen palvelu rupeaa tutkimaan rikosta. Pian jäljet viittaa Venäjälle, mutta kuningatar Elisabetilla on vähän erilaiset näkemykset siitä, mitä on tapahtunut, mutta tietysti kuningattarena se ei voi puhua suoraan, niinpä se käyttää erinäisiä välikäsiä murhan ratkaisussa, ja sitten seuraillaan vähän, että miten se homma oikein saadaan pakettiin. Kuningattaren salaisena oikeana kätenä toimii apulaisyksityissihteeri Rosie O'Shodie, joka on vasta vähän aikaa tullut hovin palvelukseen ja sitä vähän kuumottaakin, että mitä jos se jää kiinni näistä salaisista jutuista. Koska tietysti tämä koko homma on tosi salaista, eikä se voi mennä paljastaan, että se toimii kuningattaren käskystä. Se on tietysti ennen kaikkea uskollinen kuningattarelle. Niinpä siinä on vähän jännitystä siitä, että saadaanko ne rikolliset kiinni, mutta myös siitä, että jääkö Rose kiinni niitä rikoksia selvitellessään. Koska murhattu on Venäjän kansalainen, niin sekin aiheuttaa kaiken näköisiä ongelmia. Ja epäilyksen kohteena on niin Venäjä kuin Kiinakin, ja selvästi jotain kansainvälistä vakoilua ja kähmintää tässä on meneillään. Mutta menee aika pitkään, niin kuin asioiden todellinen laita selviää, ja sitten saadaankin lopuksi todella herkullinen rikollisen paljastuskohtaus, jollaista ei olekaan vähän aikaa nähty. Mielestäni tämä kirjan konsepti on aivan loistava, ja sen takia mä odotin tätä eniten kaikista kirjoista tänä syksynä, ja siinä mielessä tämä onnistuu oikein loistavasti. Rikoskirjana tää on semmoista cozy crimea, että vaikka niitä ruumiit tulee, niin tässä ei mässäillä verellä kauheasti. Tiukkoja tilanteita on, mutta ei mitään sarjamurhaajameininkiä. Se linna miljöönä, ne sinänsä mediasta tunnistettavat kuninkaalliset henkilöt, joita tässä on mukana, on hauska lisä. Kaikki se etikettijuttu, se miten Elisabetin pitää tietysti hoitaa nyt varsinaisia velvollisuuksia, rikosta voi selvitellä vaan silloin, kun sille jää aikaa. Ja se, että rikoksen selvittely ylipäätään pitää tehdä salassa, tuo tähän kiinnostavia kierroksia. Tämä oli mun mielestä erittäin toimiva brittiläinen dekkari, semmoista vanhan koulukunnan Agatha Christie -menoa, vaikka toki modernisoituna. Mikä tässä on vähän huonoa, on se, että tämä on tosi brittiläinen, no sillä lailla vähemmän yllättäen. Mutta sitten kun siinä alkupuolella etenkin vältetään niin kuin name-droppaamasta julkisuuden henkilöitä, jotka ei ole kuninkaallisia, mut sit niihin viitataan sillä, että jos sä oot britti, niin sä varmaan tiedät, kenestä siinä puhutaan. Mutta tällainen suomalaisena, joka ei seuraa mitään niin kuin brittiläistä tabloid-lehdistöjen julkiksi, niin se oli vähän ärsyttävää. Sitten ei onneksi ollut siinä kauheasti muuta kuin siinä alussa. Ja tietysti tästä nyt saa paljon enemmän irti, jos fiilistelee kuninkaallisia muutenkin. Ja nämä hahmot on tuttui. Ja hovin kiemurat sun muut on tuttui muualtakin kuin satunnaiset lehtiartikkeleista. Mua joku monarkian seuraaminen ei kiinnosta, kyllä mä silti tykkäsin tästä tosi paljon, mutta varmasti tästä saa enemmän, jos on vaikka esimerkiksi käynyt Windsorin linnassa ja muutenkin tuntee näitä kuninkaallisten metkui. Se rikos on hyvin tehty, mä pidin siitä, miten sitä selvitellään, mutta sitten se vähän tökki siellä loppupuolella, kun sitten ruvetaan niinku oikeiden valtioiden sijasta keksiä vähän päästä, tai oikeastaan jätetään sanomatta, että mistä tässä nyt on kyse siellä ja täällä. Ja se oli vähän ärsyttävää sen takia, että vaikka jossain James Bondissa nyt on keksittyjä valtioita melkein joka kerta, mutta sitten kun tämä on muuten niin kauhean tarkka kaikennäköisistä yksityiskohdista, niin sitten kun tehdään jotain tämmöistä epämääräistä, niin se pistää sieltä tosi pahasti silmään. Mä ymmärrän, että se ei haluttu olla sillain, että niin kuin toi tietty oikeasti olemassa oleva joku Saudi-prinssi tai muu vastaava järjesteli tämän kaiken homman, mutta se oli silti jotenkin mun mielestä tarpeetonta leväperäisyyttä, kun tässä niin tarkasti pyritään jäsentämään ja esittämään nämä asiat todenmukaisina. Ja vaikka Briteissä monarkit on aika vapaata riistaa, niin varmaan Bennetti on jonkun verran kuumottanut kirjoittaa tämä kirja ja odottaa, kun se tulee ulos. Tämä oli erittäin toimiva. En tiedä sitten, mitä kuningatar itse on tästä fiilistellyt. Ehkä siltäkin on, no en tiedä, onko sitä kehdattu kysyä missään haastattelussa, kuka tietää. Mutta voisin kuvitella, että niinku se ehkä tykkäisi tästä kuitenkin. Joka tapauksessa tämä esittää Elisabetin nyt jo edesmenneen Filipin ja muut
mielestäni varsin sympaattisessa valossa. En tiedä, sit nähdäänkö myöhemmissä osissa näitä kyseenalaisempia kuningasperheen jäseniä tai millaisia rikoksia sitten myöhemmin tulee, koska käsittääkseni tätä on tulossa lisää. Varmaan aika paljonkin mä voin kuvitella, että tämä on varsin vetävä konsepti. Mutta kokonaisuutena, jos tämän tyyppiset dekkarit kiinnostaa, ehdottomasti kannattaa lukea. Tämä lunastin lupauksen, mitä se mahtava konsepti asetti. Tämä ei ollut täydellinen, mutta erittäin nautittava, menkää ja lukekaa. Ei muuta kuin kruunu päähän, ginia lasiin ja kirja käteen.